Katsastajat on hänen seurassa. Mitä se sitten teki sen jälkeen? Valmistautuu sunnuntaina, kun hyppäsin ykkösestä, niin se lähti ihan täysin, eikä ollut minkäännäköisen järjellä. Eikä päästänyt sitä, niin sitten se pysähtyi 2 askelta ennen, kun mä pidin ohista vastaan, niin se sanoi, että no vittu, se ei käydä mennä, niin ei mennä. Teki niin kuin pyydettiin. Niin. On kyllä niin huono videoima, mun ei paranisi videoida ollenkaan. Tuolta Kalliolta saa parhaan videon. No joo, mutta mähän tipuin sieltä, kun mua pelottaa nyt jo niin paljon. Ei, kun tää suoritus. Mä näkisit tuli 8, mulla tuli 7. No kun Sanna antoi ohjeeksi 8, niin Linda kuunteli sit sitä sivukorvalla. Mutta tosiaan, siis paljon nätempi se 8 oli kuin monella muulla. Aha, okei. Ui, kepä hienoja nyt. Apua. Hyppys 2 oli hyvin, hyppys 3 oli. Minkä vanha tää on? Tää on 11. No onks tää se uusi? Tää on se Stanilta, joo. Stanilta? Joo, joo. Ui, kun tulee lähelle. lähelle. Ihan sika hyviä. Kyllä, siis ei voi muuta sanoa. Miten se äijä, miten se niitä löytää? En tiedä. En myöskään tiedä. Ja niinku hinta-laatusuhde on parempi kuin hyvä. Joo. Onkohan se vielä kuvassa on? Kato. Nyt kiertää Liemikkä tien. No, mutta ei se haittaa, kato kun Nesse! kommentaattori. Onks toi Super Nesse, liian pitkä tie. Stani sai kato Keijon vaihdossa. Okei. Se polkee sillä menemään. Ei kun ne sanoi, että se on hypännyt ihan sairaan hyvin kotona, mutta kisoissa oli stopannut ykköselle 30, kun oli lähtenyt menee sillä, mutta sitten se oli saanut vähän jalkaa ja sen jälkeen oli syönyt kuin lintu. Mutta sehän on semmoinen, vähän semmoinen, että Niin, sitten kun se lähtee